Meillä alkaa niin kuin vuosikymmenen loppupuolella tai silloin 2030 alkaa olla jo työelämässä ikäluokkia, jotka on tavallaan lapsesta asti systemaattisesti saanut niin kuin laadukkaita taitoja itsensä kohtaamiseen ja läheisten kohtaamiseen, ja sieltä alkaa tulla kuitenkin sitä painetta, että ehkä se semmoinen toksinen maton alle lakaseminen ja jotenkin semmoinen niin kuin hampaat irvessä grindaaminen, niin ei enää ole se tapa jotenkin olla maailmassa, tai me jotenkin huomataan, että me ollaan kaikki tämmöisiä enemmän tai vähemmän hukassa olevia apinoita, jotka osoitetaan tämmöllä helvetin isolla kivellä avaruuden läpi, ja ollaan kaikki enemmän tai vähemmän jotenkin kuutamolla. Mielenterveydestä puhutaan nykyään ihan valtavasti, ja sillä on tietysti erittäin hyvät syynsä. Että sanotaan, että erilaiset mielenterveyden ongelmat on ollut hyvän aikaa kasvussa, ja ihan erityisesti tästä on puhuttu nuorten ihmisten yhteydessä. Ja tämähän sitten, kun se yhdistetään siihen, että mielenterveyspalveluita ei ole ennenkään kauhean järkevästi ja riittävästi rahoitettu, niin nämä on sitten johtanut siihen, että mielenterveyspalvelut on monessa paikkaa aika lailla kriisiytynyt. Että koko ajan tulee uutisia näistä, että kuinka pitkät hoitojonot on, ja siitä, että miten jollain osastoilla ihmiset nukkuu käytävillä, kun siellä ei vaan yksinkertaisesti ole vuodepaikkoja. Ja sitten mä luin tuosta tilastosta, että tällä hetkellä nyt jo puolet uusista työkyvyttömyyseläkkeistä myönnetään mielenterveysperusteella, mikä on aika valtava luku. Tämä on sitten silleen mun mielestä aika jännää, että kun me kuitenkin tiedetään, että kun puhutaan fyysisestä terveydestä, niin tässä on kuitenkin niin kuin aika monessa asiassa viime vuosikymmeninä menty eteenpäin. Et koska ihmisten elinajan odote kasvaa koko ajan, ikääntyneet ihmiset on isossa kuvassa entistä aktiivisempia ja toimintakykyisempiä esimerkiksi siinä kohtaa, kun jäädään iän perusteella eläkkeelle. Niin kyllähän tämä tietysti herättää vähän kaiken näköisiä kysymyksiä. Et joku tässä yhteiskunnassa on ihan perustavanlaatuisesti pielessä, ja se sairastuttaa ihmisiä henkisesti. Ja tietenkin tässä on osittain varmaan kyse myös siitä, että näitä nykyään siis diagnosoidaan enemmän. Tietoisuus niistä on ylipäätään lisääntynyt, mutta en mä oikein usko, että tämä selittäisi kuitenkaan kaikkea. Ja tänään meillä on sitten tarkoitus asiantuntijoiden kanssa pohtia paitsi sitä, että mistä tämä kaikki juontaa juurensa, niin erityisesti sellaisia protopioita. Eli miten me voitaisiin rakentaa sellaista yhteiskuntaa ja tulevaisuutta, joka tukisi paremmin myös ihmisten mielenterveyttä. Mitä ajatuksia, Sami, tämä teissä herättää? Kiitos tästä rojaalista teistä. Herättähän se paljon kaikenlaisia, ja tämähän on silleen jättiläismäinen aihe käsiteltäväksi, kun niitä syitä ja tavallaan kausaaliketjuja voisi niin kuin lähteä tosi monestakin niin kuin kulmasta katsoa, mutta ainakin mulla on kanssa ollut sellainen tunne, ja tämä on varmaan monen muunkin jakama tunne, että kun tuntuu siltä, että koko tämä yhteiskunnassa eläminen on vähän kuin olisi Titanicin kyydissä, ja sitten me tiedetään, että se jäävuori on tulossa, ja sitten me vaan kuitenkin vaan ollaan siellä laivassa eikä myöskään pääse pois sieltä, niin on tällainen jumissa olemisen tunne jossain vääjäämättömästi omalla painollaan kulkevassa rakenteessa. Ja tämä lopun ajan horisontti on sitten yksi iso sellainen, jos nyt nivotaan yhteiskunnallisia aiheita ja sitä mielenterveyttä yhteen, niin sellainen, mikä aivan varmasti läpäisee kaiken. Joo, siis just noin. Ja sitten tavallaan kun tähän maailman aikaan liittyy vielä jotenkin ihan korostetun paljon kaiken näköistä eri tasosta epävarmuutta, sekä tosi isoissa että sitten vähän pienemmissä asioissa. Et toisaalta meillä on tällaisia globaalin tason kaikkia koskevia valtavan mittaluokan kysymyksiä, niin kuin vaikka ilmastokriisi ja luontokato. Ja sitten toisaalta meillä on tällaisia yksilökohtaisia asioita, niin kuin se, että työ ja toimeentulo on epävarmaa, voi kokea semmoista yleistä toivottomuutta, ja nämähän kytkeytyy myös hyvin suuresti toisiinsa. Ja sitten kun samaan aikaan niin kun etenkin just nuorille asetetaan hirveä määrä erilaisia vaatimuksia, että meillä olisi tässä tämmöinen kestävyysvaje, että voisitteko tehdä sille jotain. Sitten toisaalta olisi hirveän hyvä, jos te jaksaisitte olla 80-vuotiaaksi työelämässä, tai sitten voisitte jossain välissä tehdä vähän noita lapsiakin, että me saataisiin toi huoltosuhde korjattua jotenkin järkeväksi. Että tavallaan tätä kuvaa vasten miettii, niin onhan tälleen monella tapaa sairausmaailmassa hyvinkin ymmärrettävää sairastua. Mutta sitten toisaalta mä mietin myös sitä, että vaikka kuinka nykyään näistä mielenterveyden ongelmista ja sairauksista puhutaan, niin
niillä on kuitenkin aika voimakkaat stigmat edelleen. Et tuntuu, että yhä edelleen niin kuin masentuneita ihmisiä syyllistetään siitä omasta tilanteesta ja käsketään, että ota nyt itseäsi niskasta kiinni ja lähde lenkille. Ja edelleen on sellaista ajatusta, että mielensairaudet ei ole samalla tavalla sairauksia kuin fyysiset vaivat. Että esimerkiksi mielialalääkkeiden käyttöä monet kyseenalaista ja kritisoi, vaikka ne voi olla ihmisille ihan samalla tavalla elintärkeitä kuin jotkut kipulääkkeet. Kyllä, ja tästä kaikesta sitten päästäänkin siihen sellaiseen filosofiseen kysymykseen myös, että missä määrin mielenterveyden ongelmat on kulttuurillisesti sidonnaisia ja tällainen Foucaultin henkinen, niin kuin, että dekonstruoidaan se mielenterveyslaitoksen auktoriteetti ja tässä oli vaan annettu jollekin erilaisille kulttuurille normille mielenterveyden leima, niin silloin kysymys kuuluu, että voiko pelkästään normeja muuttamalla hillitä mielenterveyden ongelmien syntymistä. Ja toisaalta sitten myös seuraako siitä dekonstruktiosta itsessään ongelmia. Mutta tätä kaikkea me varmaan voidaan kysyä täällä onneksi meitä viisaammilta ihmisiltä ja meidän asiantuntijoilta. Eli seuraavaksi Juho Mertanen. Tervetuloa studioon. Kiitos. Eli Juho Mertanen on siis koulutukseltaan psykologian maisteri ja työskentelee työterveyspsykologina Pihlajalinnassa. Taustaa löytyy sekä yksilöterapian että työyhteisöjen parissa tehtävän työpsykologian saralta. Yksilövastaanottojen lisäksi Juho muun muassa kouluttaa mielenterveysaiheista, valmentaa esihenkilöitä, työnohjaaja toimii konsultoivana asiantuntijana mielenterveyspalvelujärjestelmämme kehittävässä työryhmässä. Tämän lisäksi hän vaikuttaa sosiaalisessa mediassa keskusteluun mielenterveydestä nikillä Lanttumaakar 1. Loistavaa, tervetuloa. Meillä on sitten myös toinen vieras. Hän on Eeva-Lilja, joka toimii Koala-ryhmässä, joka on tällainen mielenterveysaktivismiryhmä, jonka tavoitteena on poistaa mielenterveyshäiriöihin liittyvää stigmaa. Ja sen lisäksi Eeva on mukana myöskin Terapiat etulinjaan -hankkeessa. Tervetuloa. Kiitos. Ai vitsi kun mua stressaa tämä mun oma teksti ja sen lukeminen. Mä on pakko sanoa jotain muuta kuin mitä lukee tuolla paperissa, että tulee jotenkin rennompi olo. Mutta hei, aloitetaan tämä niin kuin jumppa siitä, että vähän niin kuin hahmotetaan vähän niin kuin kuulijoille myös sitä, että minkälainen tämä niin kuin mielenterveyspalveluiden systeemi näin alun alkaenkaan on. Eli mistä kaikesta tämmöinen suomalainen mielenterveyshoitopalveluiden ekosysteemi koostuu? Eli mitä kaikkia toimijoita siellä niin kuin on? Ja nyt sinne suunnat kysymys. Joo, no nythän meillä kun vuodenvaihteessa otettiin nämä hyvinvointialueet käyttöön, niin nythän siellä käytännössä sekä sosiaali- että terveyspalvelut on sitten näiden hyvinvointialueiden harteilla. Tätä aikaisemminhan meidän niin kuin terveydenhuoltojärjestelmä oli hyvin tämmöinen pirstaleinen. Meillä oli oikeastaan jokaisella kunnalla tai sitten ehkä näiden yhteenliittymillä kuntayhtymillä oli sitten niin kuin hyvin monenlaisia tapoja järjestää tämmöisiä vähän niin kuin perustason palveluita. Että oli kuntia, joissa oli vaikka ihan psykiatreja hommissa ja psykologeja ja psykiatrisia sairaanhoitajia ja sitten osa kunnista oli taas päättänyt olla järjestämättä ja sitten ehkä tarjosi vähän tämmöistä, voisi puhua rumasti vähän jopa tämmöisestä näennäishoidosta, koska sitten meillä on niin kuin myöhemmät portaat erikoissairaanhoito ja sitten kuntoutuspsykoterapia, joka sitten siinä kohtaa, jos se perustaso ei pystynyt ihmistä auttamaan, niin sitten otti ihmisen tilanteesta koppia. Ja esimerkiksi kuntoutuspsykoterapiajärjestelmä, joka on toki niin kuin hyvä ja niin kuin monella tavalla mainio systeemi, niin tarjosi sitten kunnille vähän niin kuin mahdollisuuden olla järjestämättä niitä palveluita, koska sitten kuntoutuspsykoterapiaan ohjaamisesta ei koitunut sitten ihmiselle, tai kun sille kunnalle kustannuksia ihmiselle toki koitu. Mutta että nyt sitten me siis Eevan kanssa molemmat tässä Terapiat etulinjaan -toimintamallissa ollaan oltu mukana ja nythän tätä järjestelmää on sitten koitettu viedä niin kuin enemmän siihen suuntaan, että olisi tämmöinen niin kuin intensiteetiltään porrastettu hoitovalikoima, että sitten olisi tämmöisiä niin kuin matalan kynnyksen hoitoja, joihin pääsisi nopeasti, olisi tämmöistä tietoa ja taitoa tarjolla ja jotain internetpohjaisia resursseja ja sitten sitä mukaan, kun
tilanne vaikeutuu, niin sitten olisi myös enemmän ammattilaisilla kokemusta ja osaamista ja moniammatillisuutta ja edelleen sitten näitä erityistasoyksiköitä ja sitten myös kuntoutuspsykoterapiaa. Mutta sitten sen lisäksi mä ajattelen, mä oon itse tuolta järjestökentältä esimerkiksi Mieli ry:n palveluksessa ollut jonkun aikaa, jossa sitten taas on myös koitettu kehittää vähän niin kuin kansalaisyhteiskuntaa ja ylipäätään yhteiskuntaa paremmin mielenterveyttä huomioivaksi, että me tiedetään tutkimuksista, että suurimmat terveyshyödyt tulee kuitenkin yleensä sieltä sote-sektorin ulkopuolelta, jolloin se, että miten me tämä jotenkin yhteinen yhteiskuntamme järjestetään, niin se kuitenkin luo sitten niin kuin pohjat sille, että miten me psyykkisesti myös voidaan. Että tavallaan tämmöistä ehkä nyt niin kuin lähiajan poikkileikkausta ja sittenhän meillä niin kuin satoja vuosia, kun katsotaan taaksepäin, niin sittenhän meillä on kaikenlaisia Seilinsaaria ja valtion mielisairaaloita, mutta ehkä me ei mennä niihin nyt sen syvemmin tässä. Joo, ehkä tähän nykykuvaan vielä lisäksenä, että sitten tämä on vähän silleen 2 luokan järjestelmä, että sitten etuoikeutetulla on sitten niin kuin tämän julkisen terveydenhuollon lisäksi työterveyshuolto usein tai itse maksettu yksityinen terveydenhuolto, missä sitä hoitoa saa ehkä sitten paljon helpommin usein kuin julkisella sektorilla on saanut. Ja mun mielestä itse asiassa tämä historia, niin kuin, että miten tämä on muodostunut, tämä on tosi niin kuin mielenkiintoinen. Että, suosittelen Karoliina Ahosen väitöskirjaa, joka on tutkinut tätä historia-aspektia, että niin kuin 1900-luvun alusta niin se mielenterveydenhoito keskittyi niin kuin just vakaviin mielenterveyden häiriöihin ja että sinne sairaalaan mentiin periaatteessa aina niin kuin loppuelämäksi. Mutta sitten 80-luvulta alkaen sitä alettiin purkaa, mutta sitten sitä ei niin kuin oikein sitä resurssia kokonaan ikinä siirretty ehkä sinne niin kuin muihin palvelujärjestelmiin, tai sitten se just riippuu niin kuin paikkakunnasta ja tosi silleen sattumanvaraista, että miten sinne pääsee. Niin nykyään sitten ehkä toi niin kuin vakavammin sairaiden niin kuin tilanne on ollut aika heikko myös, ja niin kuin, että se palvelujärjestelmä on vähän sellainen, että pitää olla kykyjä niin kuin vaatia sitä hoitoa ja tietää, mistä sitä vaatii ja näin. Joo, tosi hyvä jatko tuohon, ja sitten mä ehkä ajattelisin vielä, että myös sen julkisen järjestelmän sisällä on sit sitä semmoista hierarkiaa myös sen suhteen, että jos on vaikka päihdeongelmaa, niin sitten siihen psyykkisen tavallaan mielen hyvinvointiin on niin kuin vielä vaikeampi saada apua. Et sit nimenomaan Karoliina, se väitöskirja on aivan loistava jotenkin myös, ja meillä on, mä ajattelen, että paljon semmoisia niin kuin heijastumia sitten ihmisten ennakkoluuloista siihen, että miten se palvelujärjestelmä on muotoiltu. Niin joo. Tämä oli tosi mielenkiintoinen tämä tavallaan niin kuin sen hahmottaminen, että tosiasiassa meillä on ikään kuin vähän niin kuin 2 kerroksen väkeä tässä niin kuin palveluissa, että meillä on niin kuin tavallaan niitä, jotka just saa esimerkiksi työterveyshuollon kautta ja jolla on mahdollisuutta maksaa ja niin edespäin, ja sitten on toinen osa, joka niin kuin jää ihan kuin, vähän niin kuin heitteille. Se on niin kuin hyvin mielenkiintoinen näkökulma. Sitten niin kuin, tavallaan tämä liittyy ehkä pikkasen myös niin kuin siihen just, että missä vaiheessa sitä hoitoa saa ja kuka sitä saa ja niin edespäin. Ja tätä tässä pikkasenkin sivuttiin, että meillähän niin kuin julkisessa puheessa hirveästi korostetaan sitä, että pitää olla varhaista puuttumista ja pitää niin kuin ehkäistä ja se säästää rahaa ja kaikkea ja sössössö. Mutta sitten se ei kuitenkaan niin kuin tosiasiassa toteudu, just koska puutteelliset resurssit. Että kaikkien kannalta olisi niin kuin parempi, että sitä apua saisi niin kuin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, mutta sitten me kuitenkin tiedetään se, että niin kuin että käytännössä monilla ihmisillä on se, että sun pitää olla todella, todella huonossa kunnossa ennen kuin, niin kuin sitä apua saa, ja sitten toisaalta siinä kohtaa ei välttämättä enää osasta tai kykene hakemaan. Et miten te näette sitten tänne, että tässä meidän nykyisessä järjestelmässä niin kuin tätä varhaisen puuttumisen systeemiä voitaisiin saada tehokkaammaksi, jos vaikka Eeva aloittaisi? Joo, toi on mun mielestä tosi tärkeä kysymys, että se kaikki se varmaan niin kuin tietää, jotka näihin asioihin on vähänkään perehtynyt, että miten tärkeää se on, että saa niin kuin apua ennen kuin ne ongelmat kasautuu, koska sitten se on aina niin kuin isompi homma niin kuin avata sitä vyyhtiä, jos on ollut itsekseen sen ongelmankaan pidempään. Mutta sitten
Joo, ja sitten vaikka olisikin kriittisemmässäkin tilassa, niin sitten mitä niin kuin tuolla kokemusasiantuntijapiireissä on, niin sitten siinäkin vaiheessa se on niin kuin usein hankala saada apua, koska se järjestelmä on vaan ollut niin tukossa. Mutta niin, ehkä niin kuin tämä terapiat etulinjan toimintamalli niin kuin jonkinlaista apua ainakin tuo siihen, että sitten koulutetaan lyhytterapeuttisia menetelmiä sinne terveydenhuoltoon aika isolle joukolle niitä ammattilaisia. Sori, sopiiko kysyä, mitä on lyhytterapeuttinen menetelmä? Joo. No siis se on tällainen, niin kuin, kun perinteisesti nämä niin kuin, terapiat on ollut tällaisia vähemmän vuoden mittaisia, niin lyhytterapeuttinen on, niin kuin, voi olla 5-20 kertaa about. Niin sitten erilaisia, voi olla siis erilaisia viitekehyksiä, että voi olla kognitiivinen tai joku muu, mutta sitten se on tällainen niin kuin lyhyt interventio. Niin niitä koulutetaan nyt paljon, sit se, että sitä resurssia käytetään niin kuin tehokkaasti, että se ei ole vaan sitä, että mennään juttelemaan sinne psykiatriselle sairaanhoitajalle ja sitten se kysyy, että mitä kuuluu, ja sitten se niin kuin on vaan sellaista ylläpitävää. Niin ainakin sitten on niin kuin alustavia tuloksia, että se vaikuttaa, eikö vaan? Joo, on. Joo, mä voin tuosta jatkaa kohta, mutta sanon vain sulle. Joo, en mä tiedä, oliko mulla tässä mitään ratkaisuja tähän kysymykseen, että niinku se olisi niinku, olisi hyvä, että sit sen apua hakevan ei tarvitsisi niinku just tuoda sitä esiin, sitä perustella sitä avun tarvetta. Että sitten just on se, että sitten kun on ollut ne resurssit vähissä siellä, niin sitten ei edes kerrota, että mitä oikeuksia on tai millaista apua voit hakea, että sitten joutuu niinku taistelemaan siitä avusta, mutta joo. Mikä sun kokemus, Eeva, on, että siis kuinka paljon niin kuin ihmiset tosiasiallisesti jättää menemättä hoitoon, kun ne niin kuin ajattelee, että siellä on niin pitkät jonot, että en mä pääse kuitenkaan? No siis se oli just, mä oon nyt kirjoitellut tuosta stigmasta ja siihen liittyen on silleen, joku, en muista nimeä, mutta on sanonut, niin kuin, että mielenterveyspalveluihin jonotetaan kotona, ei siellä niin kuin terveysasemalla. Että onko se, muistaakseni oli joku tutkimus, että puolet hakeutuu hoitoon ja sitten vielä pienempi osa niistä pääsee sinne hoitoon. Ja siis kokemus vastaa myös sitä. Ja sitten se on myös, että sitten jos niin kuin on joskus hakenut apua, mutta ei ole sitä saanut, niin sitten se kynnys kasvaa taas korkeammaksi, koska sitten tulee niinku sellainen olo, että okei, mua ei ehkä osata auttaa tai mua ei haluta auttaa, mä en ole tarpeeksi tuottava yhteiskunnan jäsen, että mua haluttaisiin auttaa tai tällaista. Joo, mä oon nähnyt semmoisen ison aineiston, missä 40% ihmisistä, jotka niin kuin, tavallaan kaipaisi tai tarvitsisi mielenterveyspalveluiden apua, niin loppujen lopuksi päätyy sinne palveluiden piiriin ja tavallaan siihen toki liittyy niin kuin monenlaisia syitä. Ja osittain siitä syystä on myös niin kuin tärkeää, että meillä on vaikka netissä asianmukaista tietoa ja kaikenlaisia harjoitteita ja niin kuin monenlaisia erilaisia hoitovaihtoehtoja tarjolla, että ne sopii erilaisiin elämäntilanteisiin. Noi niin kuin lyhytterapeuttiset menetelmät, mistä Eeva puhuit, niin ne on tosiaan yksi osa tätä niin kuin meidän terapiat etulinjan toimintamallia ja niiden myötä ne on niin kuin yksi työkalu lisätä jotenkin sitä varhaisen puuttumisen mahdollisuutta ja jotenkin tarjota ammattilaisille mahdollisuuksia myös aidosti niin kuin auttaa ihmistä siinä kohtaa, jos hän tulee palveluiden piiriin vielä siinä kohtaa, kun hänellä on vaikka suhteellisen lieviä tai keskivaikeita oireita tai hänen toimintakykynsä on suhteellisen hyvä. Ja nyt kun me on näitä välineitä tuonne kentälle viety, niin meidän seurannassa ehkä jopa puolet kuitenkin ihmisistä, jotka sinne palveluiden piiriin hakeutuu, niin tulee siinä kohtaa, kun ne on vielä lieviä tai keskivaikeita ja nimenomaan nyt julkisten palveluiden piiriin. Eli sitten meillä on tavallaan ollut nyt semmoinen käytäntö, että me ensin vähän niin kuin jonotutetaan kaikkia ja sitten kun se jono pääsee kasvamaan, kun siellä on kaikki siellä jonossa ja sitten niin kuin Eeva sanoi, että
hoidot, jos vielä ne on pitkiä ja niitä ei oikein, niiden vaikuttavuutta ei seurata ja sitten niissä on tosi paljon työntekijäkohtaisia niin kuin mieltymyseroja, että no mihin siinä nyt keskitytään ja niin kuin kaikkea tämmöistä tavallaan niin kuin alueellista vaihtelua, niin sitten me ei silleen systeemitasolla oikein tiedetä, että mistä kohtaa sitä kehittämistä kannattaa lähteä edes niin kuin aloittamaan, niin nyt me on siis saatu tähän mennessä nyt tällä meidän toimintamallilla jo varsin hyviä tuloksia. Esimerkiksi tämmöisellä me on nettiin laitettu semmoinen kuin terapianavigaattori-työväline, joka antaa tavallaan kenelle tahansa mahdollisuuden mennä klikkaileen vähän oirekyselyitä ja vähän niin kuin kertoo esitietoja sinne palvelujärjestelmälle ja sitä kautta saada myös itse vähän työvälineitä sit siihen avun hakemiseen. Ja sitten me on saatu hyviä tuloksia siitä, että ihmiset on jo tämmöisten tavallaan avointen apuvälineiden kautta saanut kuitenkin sitten sekä niin kuin jotenkin jäsennettyä sitä tilannetta, mutta myös se on niin kuin nopeuttanut sitä hoitoon pääsyä. Sieltä on tunnistettu niitä lieviä ja keskivaikeita tilanteita, joille on pystytty aloittaa hoito vaikka viikon tai 2 viikon sisällä. Ne ei ole päässyt kertyy vaikeiksi ne ongelmat ja sitten taas se ammattilaisen semmoinen syvempi pysähtyminen ja kohtaaminen pystytään sitten niin kuin enemmän fokusoimaan niihin hankaliin tilanteisiin. Totta kai tämmöiset tietotekniikkavälitteiset apuvälineet ei toimi kaikille, mutta nyt meidän seurannoissa ehkä semmoinen 3/4, 4/5 kuitenkin, jotka sitten apua sieltä julkiselta sektorilta hakee, niin heille tämmöinen sopii, jolloin tämmöinen nyt, jos me ajatellaan tämmöisenä vähän niin kuin pyramidina tai portaikkona sitä hoitojärjestelmää, niin aikaisemminhan meillä, niin kuin Eevakin tuossa sanoi, että meillä on ollut sinne ylimmälle portaalle ja sinne pitkiin terapioihin aivan valtava jono ja temppurata ja ihmisen pitää todistelemisen jälkeen, että mä nyt oikeasti myös voin huonosti ja sitten jos sulla ei ole niin kuin voimavaroja käytössä, niin ethän sä jaksat todistella ja sittenhän sä jätät niin kuin sen avun hakematta, mutta nyt me on saatu pikkusen käännettyä sitä niin kuin ylösalasi ollutta pyramidia toisinpäin, että nyt meillä olisi niin kuin heti siellä vaikka terveyskeskuslääkärin vastaanotolla, että jos sä menet sinne valittaa jalkaa ja se niin kuin huomaa, että sä puhut myös vähän unettomuudesta, niin se pystyy tavallaan saman tien tarttumaan siihen, että ihminen saisi myös apua siellä, missä hän niin kuin palveluiden piiriin tulee, eikä silleen, että häntä jotenkin hyppyytettäisiin ja juoksutettaisiin. Sulla oli käsi pystyssä. Minkälaisia on nämä tekniset välineet? Siis no esimerkiksi nyt tämä, että se on netissä nyt se terapianavigaattori, että on tavallaan kaikille avoin niin kuin tapa arvioida sitä psyykkisen jaksamisen tilannetta niin kuin tämmöisiä kansallisesti suositeltuja validoituja mittaristoja vastaan. Joku masennuksia nyt on niin kuin 1 miljoona erilaista tässäkin maassa, että se, että joku masennuskysely antaa sulle jonkun pistemäärän, niin se ei täysin tavoita sitä sun kokemusta, mutta se antaa jonkunlaisen suunnan siitä, että onko tässä nyt ehkä lievästä vai tosi hankalasta tilanteesta kyse. Samalla tavalla vaikka mielenterveystalo.fi-verkkosivusto on tosi suosittu ja sitä me on nyt tässä päivitetty, niin kuin kuluvan kevään aikana on julkaistu täysin uusi versio. Siellä on niin kuin valtakunnan parhaiten ammattilaisten kirjoittamia oppaita siihen, että miten vaikka ahdistuksen tai sosiaalisten tilanteiden pelon tai jonkun tämmöisen kanssa pärjää. Ja me niin kuin tutkimuksista tiedetään, että osalle ihmisistä ne jo tuo suurta apua. Jos on vaikka semmoinen perhetilanne tai rahatilanne, että ei pysty niin kuin tulee vastaanotolle asti. Et sitä mä tavallaan tarkoitan, että meillä on, niin kuin, että on tärkeää olla monenlaisia vaihtoehtoja, koska sitten se perinteinen kasvokkain keskusteleminen jonkun empaattisen nyökyttelijän kanssa, niin se ei sovi kaikkien elämäntilanteisiin. Että sitten meillä on niin kuin koko tavallaan paletti käytössä, jotta me pystytään sitten niin kuin auttamaan myös ihmisiä, joilla se tilanne on niin hankala, että heidän omat resurssinsa ei riitä. Mutta että se tavallaan tämä matka on tosi alussa ja tässä on nyt vielä ihan valtavasti hommaa myös sitten niin kuin edessä. Mutta esimerkiksi nyt kansallinen mielenterveysstrategia, niin se on nyt tuonne 2030 asti kirjoitettu, että toivottavasti siinä kohtaa meillä on sitten jo niin kuin konkreettisiakin tuloksia, että miten tämä homma etenee. Mä hämmentää jotenkin tosi aidosti tämä, että niin kuin tavallaan miksi tätä tehdään vasta nyt? Siis niin kuin just se, että no okei, siis tietenkin meillä ei vielä niin kuin joitain 10 vuosia sitten ollut esimerkiksi digitaalisia välineitä niin kuin sillä tavalla, että ne on tietysti sitten myös antaneet niin kuin ikään kuin yhden pelivälineen siihen lisää. Mutta mikä niin kuin teidän tulkinta on, että niin kuin me ollaan vuodessa niin kuin 2023 ja niin kuin nämä ongelmat on tiedetty niin kuin todella kauan, niin miksi tähän on tartuttu nyt vasta? Siis onko se niin kuin resurssikysymys, asennekysymys, vai onko nämä vaan niin kuin ihmisten silmissä toisarvoisia asioita? No mä oon ehkä niin kuin viime aikoina tullut siihen tulokseen, että se stigma on vaan yhä niinkin iso, että se ulottuu sinne niin kuin poliittiseen päätöksentekoon, että sitä ei niin kuin
jotenkin, vaikka tiedetään, että se on iso ongelma, niin sitten jotenkin se ei niin kuin toimi myös, tai että ei anneta niin kuin niitä resursseja tai ei ole lähdetty kunnianhimoisesti kehittämään sitä, koska se stigma niin kuin ulottuu sinne asti, eikä tunnisteta sitä, että kuinka mielenterveys, kuinka iso niin kuin ongelma se on. Niin kuin, se tunnistetaan niin kuin jollain tasolla, mutta sitten niin kuin ei saa sinne käytäntöön. Siinä on joku, mä luulen, että se niin kuin liittyy vahvasti tähän stigmaan, mutta joo, mitä mieltä Juho olet? No siis tosi vahvasti samaa mieltä. Mä ajattelen, että se on ensin asennekysymys ja sitten kun se on asennekysymys, niin se on sen kerrannaisena sitten resurssikysymys. Että siinä on ollut haluttomuutta ja sitten vähän nyt mihin Eeva viittasi tuossa jo aikaisemmin, että sitten meillä on ollut tämä tavallaan 2 rinnakkaista palvelujärjestelmää, että meillä on ollut niin kuin meille hyväosaisille toimiva järjestelmä, josta saa saman päivän aikana erikoislääkäriajan ja se ehkä nyt palautuu sitten tälleen filosofisemmin myös siihen, että mikä on tavallaan, että mitä arvoa me terveydelle annamme. Ja että jos ajatellaan, että terveydellä on sekä itseisarvo että välinearvo, niin sitten se välinearvo on nyt nimenomaan se, josta työnantajat on ollut valmiita maksamaan ja sen takia he on halunneet tämän niin kuin rinnakkaisen ohituskaistan niin kuin rakentaa. Mutta että niin, hyvä kysymys ja sitten just jotenkin se, että mitkä ne on sitten ne niin kuin todelliset jotenkin keinot lähteä sitä niin kuin asenneilmapiiriä jotenkin parantamaan. Että mä ajattelen, että niin kuin niissä kuplissa, missä mä nyt itse liikun, niin se asenneilmapiiri on jo huomattavasti keventynyt, mutta että mä oon itse esimerkiksi tehnyt semmoisia sosiaalisia kokeiluita, että mä oon viljellyt tonne jonnekin Tokmannin ilmoitustauluille lappuja, missä on niin kuin kirveen kuva ja jotenkin suunnannut oikein semmoisille äijille tätä niin kuin mielenterveysmainontaa ja sieltä tulee niin kuin melkein viikoittain sitten jotain 60-vuotiaita ukkoja puhumaan sitä, että niin kuin mä en olisi missään tapauksessa hakeutunut niin kuin puhumaan tästä mun vuosikymmeniä jatkuneesta ahdistuksesta, jos mä en olisi tavallaan tullut nähdyksi tai jotenkin se mainos ei olisi ollut siellä nyt nimenomaan siellä rautakaupan aulassa tai jossain niin kuin aivan yllättävässä paikassa. Että kyllä meillä niin kuin silleen yhteiskunnallista ja ehkä kulttuurista, sosiaalista taakkaa tässä mielessä on vielä paljon purettavana, näin mä ajattelen. Joo, mulle tulee tuosta mieleen sellainen ajatus, että kun hyvinvointiyhteiskunnan semmoinen niin kuin pääpremissi tai miten ihmiset sen joskus ymmärtää ainakin, vaikka se ei olisikaan mikään niin kuin hyvinvointiyhteiskunnan rakentajien itse niin kuin uskoma premissi, mutta kuitenkin se ajatus on vähän niin kuin se, että valtio hoitaa, jotta meidän ei tarvitsisi. Eli että niin kuin me maksetaan näitä veroja ja kaikkia näitä maksuja siksi, että me saadaan se systeemi, joka vie sen taakan sitten niin kuin kansalaisten ja yksilöiden vastuulta, mikä on siis täysin perusteltu ja ihan tavallaan niin kuin, hyvästä lähtökohdasta rakentuva pointti, mutta sitten nyt sopii kysyä, että onko se nyt kuitenkaan sitten ihan niin kuin deliverannut sitä lupaustaan, että onko se todella näin, että me ollaan onnistuttu tällä hyvän yhteiskunnalla tavallaan niin kuin tekemään tämä juttu kotiin, että ehkä tässä on niin kuin edelleen sille niin kuin bottom-up-tyyppiselle jutulle niin kuin tarvetta ja kysyntää. Mä olen samaa mieltä ja sitten toisaalta mä olen myös samaa mieltä vastakkaisen näkemyksen kanssa, koska tavallaanhan esimerkiksi vanhustenhoitoon suhteessa mehän on vähän niin kuin onnistuttu tuossa, että me on niin kuin eristetty ne vanhukset jonnekin palveluiden piiriin ja nythän meidän ei tarvitse niitä hoitaa, mutta samalla me ollaan vähän niin kuin menetetty kytkös vaikka kuoleman arkipäiväisyyteen ja jotenkin semmoiseen sukupolvelta toiseen siirtyvään viisauteen ja kaikkeen tavallaan semmoiseen, että toi on monipolvinen kysymys. Ja sitten jotenkin mä vielä ehkä palaisin tuohon niin kuin siihen rinnakkaisiin järjestelmiin, että niin kuin suomalainen piirre palvelujärjestelmässä sen lisäksi, että me on niin kuin ylikorostunut ne pitkät terapiat, jotka tutkitusti kohdistuu niin kuin hyväosaisille akateemisille ihmisille, niin sen tavallaan siihen myös liittyen Suomessa mielenterveysongelmien esiintyvyys ja vakavuus on voimakkaammin yhteydessä sosioekonomiseen niin kuin tilanteeseen kuin muualla Euroopassa. Et Suomessa taloudellinen tilanne ennustaa mielenterveyttä enemmän kuin jossain tuolla muualla, jossa me ajatellaan kuitenkin, että ne tavallaan hyvinvointiyhteiskunta ei ole niin pitkälle kehittynyt, jolloin tässä on niin kuin paljon tämmöistä ihmeteltävää näin niin kuin ammattilaisellekin. Joo, siis
Tässä nyt niin kuin tavallaan sivutaan aika monessa puheenvuorossa tätä niin kuin yhteiskunnan rakenteita ja sitä, että miten se niin kuin ohjaa meitä eri tavalla, erilaisia järjestelmiä, meillä on erilaisia niin kuin mahdollisuuksia toimia siinä, mutta sitten niin kuin tavallaan kuitenkin niin kuin aika useasti, kun kuuntelee mielenterveyskeskustelua, niin tulee vähän semmoinen olo, että vieläkään sitä ei osata niin kuin kunnolla tunnistaa, että ne mielenterveysongelmat ei ole mitään sellaista niin kuin yksilöllistä heikkoutta, vaan että mitä me tuossa niin kuin alkupuheenvuorossakin jo sivuttiin, että yhteiskunta niin kuin ihan aktiivisesti sairastuttaa ihmisiä. Että miten me voitaisiin tavallaan luoda sellaisia mielenterveyspalveluita, jotka samaan aikaan tunnistaisi nämä niin kuin yhteiskunnalliset rakenteet, mutta sitten toisaalta ei niin kuin unohtaisi sitä yksilöä toimijana. Että sä tuossa jo, Juho tuossa mainitsi niin kuin tämän kirveen kuvan Tokmannin ilmoitustaululla, mutta niin kuin mitä muuta tämmöistä vastaavanlaista niin kuin voisi olla? Eeva? No siis, niin kuin ehkä tässä on niin kuin tullut esille aikaisemminkin, niin että olen kyllä sitä mieltä, että tässä niin kuin yhteiskunnassa on aika hankala voida ainakaan niin kuin koko elämänsä hyvin, koska puolet suomalaisista, niin puolella on elämänsä aikana mielenterveyden häiriö, niin se on tosi niin kuin suuri osa. Ja varmaan se voi olla vielä suurempikin, mutta sitä ei vaan niin kuin, ne ei ikinä ehkä hakeudu hoitoon. Ehkä niin kuin viimeisen parin vuoden aikana, niin ainakin julkisessa keskustelussa ollaan edes päästy niin kuin tähän kysymykseen jotenkin käsiksi. Että sitä ennen se niin kuin on ollut vaan sitä, että palvelut on ollut tukossa, mutta ehkä nyt siihen on niin kuin jotenkin sitten edes vähän niin kuin mietitään, että mistä nämä ongelmat syntyy, ainakin niin kuin jos puhutaan nuorista. Tämä on taas ehkä tällaista niin kuin ylätason löpinää, että mä en tiedä, onko näitä niin kuin konkreettisia ratkaisuja, mutta sitten niin kuin ilahduttaa sellaiset puheenvuorot, että sitten niin kuin mielenterveyden ammattilaiset kirjoittaa jonnekin Hesarin mielipideosastolle, että he ei voi niin kuin ratkaista niitä yhteiskunnallisia ongelmia, mitä ne nuoret kohtaa, että ainoastaan sen, niin kuin, että miten niihin olosuhteisiin voi mukautua se yksilö. Sitten niin kuin mä tein ennen töitä niin kuin ympäristötunteiden parissa, niin mun mielestä se on jotenkin silleen, että siellä niin kuin se tunnistetaan, että se esimerkiksi ilmastoahdistus on luonnollinen reaktio siihen, että mitä meidän maailmassa tapahtuu, mutta että se voi niin kuin mennä niin kuin häiriötasoiseksi jopa, että aiheuttaa niin kuin vakavaa toimintakyvyttömyyttä, niin silloin se ensisijainen toki pitää niin kuin pitää huolta siitä yksilöstä, mutta se ensisijainen toimi on tehdä niitä poliittisia tekoja, että tälle niin kuin ahdistuksen aiheuttajalle tehdään jotain, niin sitten jotenkin, että voisiko sitä jotenkin ajatusta laajentaa, että ehkä niin kuin me ei ollakaan niitä sairaita niin kuin aina. Toki niin kuin riippuu, tai että kyllä mä uskon, että myös, niin kuin, myös niin kuin, että ei kaikki niin kuin peilaudu ehkä yhteiskuntaan, mutta että myös se niin kuin yhteiskunta aika vahvasti sairastuttaa, niin kuin hyvin sanoittekin siinä alussa. Joo. Mulla on tähän yksi konkreettinen ehdotus väliin. Poistetaan karenssit. Eli niin kun ihminen, niin kun, jos ajatellaan vaikka tällaista klassista burnout-casea, että niin kun ihminen alkaa kokea jossain vaiheessa työtään, että niin kun, tämä on niin liikaa tai silleen, että sieltä tulee, vaikka siellä on niin semmoista käytöstä, mikä niin tosi paljon niin kuormittaa ja sitten tämä henkilö voi mennä jonnekin työterveyteen ja näin ja siellä voidaan antaa periaatteessa ihan hyviäkin neuvoja, mutta ne neuvot saattaa silleen olla vähän semmoisia, että miten sä siedät sitä tilannetta ja miten sä kykenet handlaa sen tilanteen, vaikka niin jostain näkökulmasta katsottuna parempi ratkaisu voisi olla vaan lopettaa se duuni suorilta ja olla vähän aikaa tekemättä mitään ja sitten vähän eksistentiaalisesti pohdiskella siinä, että mitäs nyt sitten. Ja sitten kun alkaisi tuntua, sitten voi ehkä hakeutua hoitoon, jos vielä siltä tuntuu, mutta niin kun,
tavallaan tuossa niin kuin jo näkee semmoisen, niin kuin, missä selvästi nähdään, että niin kuin yhteiskunnallinen ja mielenterveydellinen leikkaavat jotenkin toisiaan. Joo, ja vähän nyt toi sana mukautuminen, mitä Eevakin tuossa käytti, että mitä niin kuin, ja sä alussa nostit sen Foucaultin sieltä meidän iloksi, niin että mikä se on tavallaan ollut se mielenterveyspalveluille ehkä rakentunut yhteiskunnallinen rooli, niin toki se on semmoinen niin kuin ylivuotosäiliö, mihin se yhteiskunnallisista toimimattomista rakenteista pitkälti kumpuava paha olo on niin kuin vuodatettu. Ja sitten kyllä mä niin kuin vaikka mielenterveysammattilaisena jatkuvasti mietin sitä, että miten tavallaan osasyyllinen mä siihen olen, että kun mä autan ihmistä sietämään, vaikka mä nyt koitan itse rajata paljon sitä, että jos se tavallaan, että jos kasvi lakastuu, niin sitten meidän pitäisi pohtia, että miten sitä lannoitetaan, eikä jotenkin vaihtaa sitä kasvia sieltä. Niin sitten ja siinä on niin kuin jatkuvasti tasapainoilee sen jotenkin yksittäisen ihmisen inhimillisen kärsimyksen vähentämisen ja sitten toisaalta sen niihin niin kuin olosuhteisiin vaikuttamisen välillä tästä niin kuin esimerkiksi mun jotenkin teoreettisessa viitekehyksessä käytetään paljon tämmöistä hyväksymisen, jopa radikaalin hyväksymisen käsitettä ja tämmöinen jotenkin ajatus, että pitäisi niin kuin hyväksyä tosiasioina ne asiat, mihin ei voi vaikuttaa, niin siitä ajatuksestahan myös vähän niin kuin seuraa semmoinen passiivisuus mahdollisesti, mutta sitten onko se nyt Angela Davis, joka on pyöräyttänyt sen sitten niin päin, että okei, että no pitää vaikuttaa niihin asioihin, mitä ei voi hyväksyä ja tavallaan se niin kuin aggression valjastaminen nyt muutosvoimaksi ja jotenkin sen viestin tuominen sieltä mielenterveyspalveluista, niin kuin Eevakin tässä sanoit, että vaikka niin kuin viestinnän taso on yksi niin kuin vaikuttamisen kanava, niin sitten sekä jotenkin valtakunnallisesti että kunnallisesti että paikallisesti tuoda sitä tavallaan, varsinkin nuorilta mä ajattelen sitä viestiä niin kuin kaikilla mahdollisilla suilla, että tässä ei nyt ole kyse mistään niin kuin yksilöiden vääränkaltaisuudesta, vaan että meillä niin kuin, me ollaan globaalisti epäonnistuneiden kriiseihin vastaamisessa. Meiltä on niin kuin aikuisuus jotenkin kateissa, että me tavallaan sysätään nuorille ja lapsille ratkaistavaksi semmoisia ongelmia, mistä me itse ollaan jotenkin yritetty pestä käsiä. Niin onhan niin kuin aivan absurdia, että sitten me jotenkin ihmetellään sitä, että ne nuoret voi huonosti ja syytetään jotain älypuhelimia sitten siitä niin kuin pahoinvoinnista. Totta kai ne älypuhelimet tuo sen kaiken pahoinvoinnin sitten niiden nuorten taskuun, mutta että silloinkin heidän kanssaan sitä sisältöä pitää pystyä käymään läpi ja tavallaan aikuisen tehtävä on olla se kanssasäätelijä ja se turvantuoja ja vähän niin kuin se puskuri siinä sen maailman pahuuden ja maailman välissä, koska sitten se kasvurauha mahdollistaa sitten sen oman toimijuuden hakemisen ja sitten semmoisen niin kuin aktiivisen ahdistuksen kanavoinnin toiminnaksi, mistä Eevakin tuossa puhuit. Yksi sellainen juttu, mikä mulla tuli tässä mieleen tavallaan, niin kuin, että miten me puhutaan mielenterveysongelmista, mielenterveyden haasteista ja niin edespäin. Että tavallaan meillä on hirveän voimakkaana niin kuin jotenkin mun mielestä sellainen ajatus, että sä oot joko niin kuin terve tai sit sä oot sairas ja that's it. Että siinä ei niin kuin ole ikään kuin välissä mitään, vaikka se mielenterveys on kuitenkin sellainen niin kuin jonkunlainen jatkumo. Ja tämä tavallaan ehkä saattaa heijastua sieltä, mitä tuossa aikaisemmin puhuttiin siitä, että miten meillä on niin kuin korostuneet ne hyvin niin kuin pitkät terapiat ja tällaiset niin kuin laitoshoidot ja muut vastaavat, joihin niin kuin päädytään silloin, kun on niin kuin todella sairas. Mutta niin kuin se, että se on niin kuin ikään kuin enemmänkin niin kuin jonkunlainen jatkumo, eikä ole olemassa sellainen niin kuin on-off-juttu, että sä oot joko niin kuin terve tai sairas. Ja sitten jotenkin musta tuntuu, että suomen kieli on niin kuin hirveän hankala niin kuin kuvaamaan sellaista tilannetta, jossa sä et ole niin kuin totaalisen sairas, etkä totaalisen terve, vaan niin kuin jotain siitä väliltä. Niin kuin, meillä on niin kuin semmoinen sana kuin osatyökykyinen, mutta sehän niin kuin siis lähestyy sen koko elämää pelkästään työn kautta. Ja ihminen on kuitenkin aika paljon muutakin kuin työ. Tai sitten me voidaan puhua mielenterveyskuntoutujista, mikä on silleen vähän ongelmaa, koska ei kaikki aina kuntoudu johonkin tiettyyn kohteeseen. En tiedä, mitä ajatuksia tämä teisi herättää. Joo, me ollaan tuolla koalaryhmässä puhuttu paljon tästä mielenterveyskuntoutuja-termistä, että se niin kuin meidän mielestä on vähän stigmaa lisäävä, koska se niin kuin on, että sun pitää niin kuin kuntoutua jotakin varten, mikä usein on niin kuin se opiskelu tai työ, että se on niin kuin se tavoite. Ja sitten jos sä oot opiskelussa tai työssä, niin sitten
sit niinku, sut on niinku saatu sieltä jotenkin sieltä pohjalta ylös. Et me käytetään sen niinku vaihtoehtoisena terminä mielenterveystoipuja. Mä en tiedä, onko sekä ei ole ehkä niinku täydellinen, mutta se ainakin jotenkin on pehmeämpi termi. Mutta sitten joo, että noi on tosi mielenkiintoisia noi sanat ja sitten niinku myös tämä niinku mielenterveyden ongelma, niin se on jotenkin, että mä en tykkää jotenkin siitä ongelmasta, mutta sitten mä en tykkää myöskään, että sanoo mielenterveyden haaste, koska sitten se niinku tuntuu jotenkin joihinkin tilanteisiin silleen niinku vähättelevältä, että tämä on niinku oikea ongelma, mutta onko se niinku, mä en tiedä, mikä siihen, mä en tiedä, mikä siihen olisi niinku hyvä termi, en ole keksinyt vielä. Ja sitten, että toi on niinku myös semmoinen pohdinta, mitä mä oon jotenkin paljon niinku sekä työn että henkilökohtaisen elämän saralla saanut harrastaa, koska sit iso osa, että eihän meillä ole niinku, ei meillä ole mitään labrakoetta vaikka masennukseen, että nyt sä olet masentunut tai nyt sä et ole, tai että on niinku jotain hähmäisiä aivokuvantamistuloksia, joista ehkä voi päätellä jollain todennäköisyydellä, että jossain tietyllä alueella on jotain, mutta että kyllä niinku vaikka psykologia, niin kuin oma tieteen ala, niin se on hyvin pitkälti siis tilastotieteen soveltamista, että sitten se on niin kuin normaalipopulaatiossa keskiarvo, vaikka niin kuin nyt ahdistuneisuudessa on jossain kohtaa ja sitten me vähän niin kuin porukalla päätetään, että no missä nyt on normaalin ja epänormaalin raja ja niin kuin kuunnellaan sitä subjektiivista kokemusta ja siihen vaikuttaa kulttuuriset odotukset ja henkilökohtaiset arvot ja normit ja tavoitteet ja sitten se tavallaan se niin kuin, että miten se oman näköisen elämän eläminen häiriintyy, niin se on ihan tosi vaihtelevaa ja kirjavaa. Ja mä jotenkin ajattelen, että siitä on siis australialainen tutkija kuin Corey Keyes on sitten lähtenyt hakemaan vähän semmoista niin kuin 2 akselin mallia, että siellä on tavallaan vaaka-akselilla tai semmoista nelikenttämallia, että siellä on vaaka-akselilla mielenterveyden häiriö, ei mielenterveyden häiriötä ja sitten niin kuin pystyakselilla sitten tämmöinen mielenterveys tai kukoistaminen tai riutuminen, että siellä on, niin kuin, että on mahdollista, että sulla on joku diagnoosi, mutta että samaan aikaan sulla on myös sitä mielenterveyttä, sitä hyvinvointia jäljellä. Ja sitten mä ajattelen, että niin kuin mediaympäristö esimerkiksi nyt ruokkii tosi vahvasti semmoista, ensinnäkin, että meidän mielenterveyskeskustelu tuntuu jotenkin typistyneen semmoiseen niin kuin toimistotyöläisten työuupumus niin kuin sankaritarinoihin, että ensin mulla oli se uupumus ja sitten mä sain oivalluksen ja nyt mä olen hyvinvointialan yrittäjä ja nyt tämä mielenterveys on ratkaistu. Kun sitten taas se niin kuin, tavallaan tosielämässä se on kuitenkin enemmän semmoista jatkuvan tasapainon hakemista ja vähän niin kuin fyysinen tasapaino on semmoista pienten korjausliikkeiden tekemistä koko ajan, niin samalla tavalla se henkinen tasapaino on tilannesidonnaista ja pienten korjausliikkeiden tekemistä ja sopeutumista ja mukautumista ja oppimista ja taitojen harjoittelua ja kaikkea semmoista, että se semmoinen niin kuin dynaaminen jatkumoluonne, mitä Elina tuossa nostit, niin mä ajattelen, että sehän on niin kuin, se on todempi sille niin kuin ilmiölle ja se ulottuu mun mielestä myös sitten vaikka tuonne niin kuin psykoosikirjon puolelle ja kaikenlaisiin tämmöisiinkin ilmiöihin tai vaikka johonkin neuropsykiatrisiin tai vaikka johonkin ADHD niin kuin puolelle, että eihän se, että sulla on joku toiminnanohjaus on hankalampaa tai keskittymisjänne on vähän lyhyempi kuin jollain toisella, niin kuka siihen voi mennä sivusta sanomaan, että no toi on nyt ongelma ja toi ei ole ongelma, vaan että tavallaan ongelmallisuus muotoutuu sitten siinä vuorovaikutuksessa sen niin kuin lähiympäristön ja niiden jotenkin omien tavoitteiden ja toiveiden kanssa. Ja sitten nyt pitkä räntti taas, mutta että tavallaan se, että mistä ne omat toiveet ja tavoitteet ja se tavallaan se kapeuttava kategorisointi syntyy, niin sehän on nimenomaan nyt tämä meidän ylikaupallistunut jotenkin mediaympäristö, joka yrittää sitten tarjota meille niin kuin tuotteita ratkaisuksi siihen, että me ei sovita siihen niin kuin meille markkinoituun malliin, että sitten meidät niin kuin ohjataan mieluummin turruttamaan tunteemme Netflixin tai jonkun niin kuin ostokäyttäytymisen kautta sen sijaan, että me tavallaan annettaisiin sen hankalankin tunteen tulla ja oltaisiin sen kanssa ja sitten edettäisiin sen jälkeen niin kuin kohti seuraavia elämän kompastuksia. Että kyllä tässä on niin kuin paljon semmoista yksisilmäisyyttä ja semmoista vähän niin kuin haluttomuutta ymmärtää näitä ongelmia, joita me sitten niin kuin vasemmalla kädellä koitetaan ratkaista. Nyt mä annan muidenkin puhua. Joo, hei, kiitoksia. Me ollaan nyt
silleen, että meillä on tässä niin kuin puoli tuntia vielä aikaa ja ollaan tässä aika paljon käsitelty, niin kuin maalattu tätä ongelmaa ja mä ehdottaisin, että skipataan kysymysluettelusta pari kohtaa ja mennään suoraan sinne tulevaisuusunelmointiin nyt, kun sille vielä on aikaa, koska se on kuitenkin tämän podcastin niin kuin se premissi. Niin miltä se sitten näyttää se tilanne, missä jotenkin voidaan sanoa silleen niin kuin realistisesti, että me yhteiskuntana niin kuin oikeasti niin kuin tehtäisiin edes niin kuin yksi nykäys niin kuin paremmin kuin nyt. Mitä se teidän mielestä niin kuin pitäisi näyttää? No, tähän on olemassa niin kuin kehikoksi kaikenlaisia vaikka WHO:n terveyden edistämisen asiakirjoja, jotka tavallaan hahmottaa sitä niin kuin silleen poliittisesta päätöksenteosta sinne palvelujärjestelmään asti. Et niin kuin mä tuossa aikaisemmin sanoin, niin iso osa siitä hyvinvoinnista ja terveydestä rakentuu kuitenkin aivan muualla kuin siellä niin kuin sote-palveluissa. Mä oon itse esimerkiksi ollut kehittämässä semmoista kuin hyvän mielen kunta tarkastuslistaa, jossa vähän niin kuin nyt kunnan näkökulmasta käydään läpi erilaisia toimintoja, vaikka liikuntapalveluiden saatavuutta ja julkista liikennettä ja jotain kirjasto-, ajanvietto-, harrastemahdollisuuksia. Tavallaan nyt niitä niin kuin arkiympäristöjä, joissa ihmiset voi kohdata toisiaan ja tehdä itselleen merkityksellisiä asioita. Ja tavallaan semmoisen pohjan valaminen, mä ajattelen niin kuin ihan fyysisen jotenkin toimintaympäristön rakentaminen sen mukaan, että minkälaisia niin kuin vuorovaikutustilanteita se mahdollista. Joku kaupunkisuunnittelu, niin kuin alueiden olemassaolo, ne on tutkimusten mukaan tosi vaikuttavia niin kuin myös psyykkiseen jaksamiseen. Me tiedetään, pystytään kartalta mittaamaan, että mitä pitempi matka on lähimpään metsään, niin sitä todennäköisemmin sulla on korkeat ahdistus- ja masennuspisteet. Että se on niin kuin aika lailla yksioikoinen se yhteys. Että tavallaan se niin kuin tuommoisten rakenteiden taso, mä ajattelen, on yksi tärkeä. Toinen on tämä niin kuin keskustelukulttuuri, viestinnän, tämmöisen stigman purun näkökulmat. Siihen on niin kuin kaikenlaisia yrityksiä jatkuvasti, mutta mä niin kuin en osaa ehkä nyt sitten sanoa, että mikä sen semmoisen ketsuppipullon siellä sitten avaisi muuta kuin, että niin kuin erilaisten tarinoiden näkeminen, kohtaaminen, tavallaan sen vaikenemisen tuottaman jotenkin illuusion purkaminen, että nämä ei nyt kosketa ketään nämä ongelmat, niin se on varmaan tärkeä askel. Ja sitten niin kuin kolmas tärkeä sektori mä ajattelen on sitten se, mitä mä nyt vaikka tuolla sitten sen toimintamallin puitteissa edistän, eli se, että myös sitten se palvelujärjestelmä aidosti vastaisi niihin ihmisten tarpeisiin, että sitten kun sitä apua pyydetään, niin sitten sitä olisi myös tarjota ja sillä tavalla, mikä sen ihmisen omaan tilanteeseen sopii, eikä sillä tavalla, että niin kuin pyöreät palikat laitetaan neliönmuotoisesta reiästä läpi ja sitten niin kuin ihmetellään, kun hän ei nyt suostu toipumaan, että ehkä nyt niin kuin noi osa-alueet mä tästä ehkä tunnistasin. Miten, Eeva, minkälaisia ajatuksia sulla? Joo, hyvin jotenkin hahmotettu toi. Ehkä tuohon poliittisen niin kuin päätöksenteon on samaa mieltä, niin mutta yhdessä vaiheessa tutustuin sellaiseen, kun tehdään niin kuin tällaisia esimerkiksi kun tehdään poliittisia päätöksiä, niin joskus tehdään, niin kuin, että jos ne kohdistuu lapsiin, niin sitten tehdään niin kuin tällainen, että mitkä ne vaikutukset on tosiasiassa lapsiin. Niin että sitten kaikista poliittisista päätöksistä pitäisi tehdä mielenterveysvaikutusten arviointi. Eli sitten se tarkoittaa vaikka sitä, että jos tehdään jotain koulutuspoliittisia päätöksiä, asetetaan vaikka jotain ensikertalaisuuskiintiöitä korkeakoulutukseen, niin sitten ennen kuin se päätös tehdään, niin pysähdytään sen äärelle, että miten heitä vaikuttaa niin kuin väestön mielenterveyteen. Niin se jotenkin olisi niin kuin mun mielestä suuri edistysaskel, että päästäisiin jotenkin sellaiseen, että sitten niitä voisi jotenkin niin kuin jo etukäteen miettiä, että sitten ei tule tällaisia tilanteita, niin kuin nyt on tullut jossain koulutuspolitiikassa, että ollaan huomattu, että hei, me uuvutetaan nyt lukiolaiset ihan niin kuin täysin. Että kyllä se olisi, niin kuin, että jos siihen oltaisiin pysähdytty niin kuin ennen kuin se päätös oltaisiin tehty, niin kyllä se niin kuin oltaisiin voitu ennustaa aika hyvin. Joo, ja sitten niin kuin, siellä siis sitten tuolla niin kuin stigman purkutasolla silleen, niin kuin ihan jokapäiväisessä elämässä ja somessa ja näin, niin
sitä koetetaan, niin kuin me koetetaan koalaryhmässä tehdä sitä silleen. Toki niin kuin se on silleen semipienimuotoista, mutta että puhutaan niin kuin näistä asioista ja sitten niin kuin me kerätään niin kuin esimerkiksi kokemuksia meidän ryhmäläisiltä ja jostain aiheesta ja sitten tehdään sitten somepostaus, että miten, niin kuin kaikkea kokemustietoa kun jakaa, niin se on niin kuin, ihan niin kuin silläkin tasolla, että niin kuin vaikka sanoo niin kuin töissä, että menen tästä niin kuin töistä terapiaan, niin se voi olla jo niin kuin iso askel niin kuin jossain ympäristössä. Musta tuntuu, että tämä on jotenkin niin kuin, tavallaan silleen, niin kuin, mikä tässä tulee teidän niin kuin molempien puheenvuoroja kuunnellessa, että tavallaan just se, että tätä mielenterveystilannetta ei voida ratkaista puuttumalla ainoastaan sen yksilöiden mielenterveyteen, vaan että se vaatisi niin kuin isompia niin kuin paitsi palvelujärjestelmän uudistamisia, myöskin niin kuin sellaista laajempaa asenneympäristön muutosta ja tällaista niin kuin ehkä jopa niin kuin yhteiskunnallisten rakenteiden muutosta, että, niin kuin, että olisi parempaa työelämää, vähemmän kilpailua, ilmastokriisi otettaisiin todesta, tällaisia niin kuin tosi niin kuin, että toi mielenterveysvaikutusten arviointi oli jotenkin niin kuin ihan mainio ajatus, mutta sitten mä mietin myös sitä, että kuinka todennäköisenä te pidätte tällaisia niin kuin uudistuksia ja millä aikajänteellä. Siis näettekö te niin kuin mahdollisena sen, että ihan niin kuin oikeasti sanotaan vaikka 15 vuoden päästä, niin meillä tehdään mielenterveysvaikutusten arviointeja ja meillä on esimerkiksi työelämää kehitetty siihen suuntaan, että me ei idolisoida niitä 15 tuntia päivässä tekeviä niin kuin yrityspösöjä, vaan ihaillaan sitä, joka muokkaa niin kuin suoritteensa omaan jaksamiseensa ja niin edespäin. Niin, oli se kysymys, että nähdäänkö me, että tämä on mahdollista? Niin, siis että näettekö te, että se on todennäköistä ja jos on, niin miten siihen voitaisiin edetä? Onko hyvä kysymys, että onko se todennäköistä vai olisiko se niin, että onko se mahdollista? Ja mitä pitäisi tehdä, koska kun kysyy, että onko se todennäköistä, se vie sen toimijuuden jonnekin tonne, joku muu hoitaa. Niin, jaa. Siis kyllä mun mielestä ainakin niin kuin on mahdollista, sitten joo, todennäköisyydestä on niin kuin vaikea sanoa, että joo, en sano sä Juha. Ei, kyllä mä siis ajattelen, että esimerkiksi sitä mielenterveysvaikutusten ennakkoarvioa, niin sitä viedään jo tällä hetkellä eteenpäin. Siitä on niin kuin osaavia tekijöitä töissä hankkeessa, jotka sitä niin kuin yrittää ujuttaa käytäntöön ja tämmöisiä työkaluja tässä niin kuin vuosien ja vuosikymmenten varrella on paljon otettu käyttöön ja nyt vaikka nämä hyvän mielen kunnat ja me tehtiin semmoinen hyvän mielen työpaikka, checklist, jossa on sitten taas niin kuin organisaatioiden toimintaan liittyviä taas enemmän sen niin kuin tavallaan kaikkea muutakin kuin sitä jotenkin työterveyshuollon ja terapian tarjoamista, vaan nimenomaan sitä, että miten se työ järjestetään ja miten siellä viestitään ja miten huolehditaan palautumisesta, miten johdetaan. Tavallaan kaikki, että se mielenterveys rakentuu kuitenkin kaikessa siinä kanssakäymisessä, mitä me niin kuin arjessa toistemme kanssa tehdään, niin tavallaan sinne vaikuttamalla ja sinne apuvälineitä tuomalla ja myös niitä arvioinnin välineitä ja jotenkin pysähtymisen hetkiä tuomalla, niin kyllä sitä muutosta, sitä on jo tapahtunut ja sitä tapahtuu koko ajan ja mä ajattelen, että tässä on vaikka nyt niin kuin sukupolvien välillä tapahtuu aivan valtavia jotenkin loikkia tämän asian tiimoilta ja se on ehkä niin kuin osittain olosuhteiden pakottamaa ja sitten mä ajattelen, että vaikka taloudelliset tekijät, jotka valitettavasti on kuitenkin myös hyvin pitkälle ihmisten toimintaa ohjaavia tai ainakin niin kuin ihmisten muotoilemien rakenteiden toimintaa ohjaavia, niin kuin säkin sanoit, että vaikka ne työkyvyttömyyseläkkeet, ne on niin suuri kuluerä, että ihmiset ei tavallaan pysty enää olemaan osallisia tässä meidän yhteisessä kunnassa, niin sitten kyllä sieltäkin niitä niin kuin kannusteita tämän järjestelmän kehittämiseen tulee ja sitten myös noista niin kuin mielenterveyssyistä eläköityneistä, kun sitten niitä on tutkittu, niin siellä on edelleen valtava porukka, jotka ei ole käytännössä saanut oikein minkäänlaista asiallista hoitoa. Että heidän kanssa on vähän niin kuin neppailtu ja sitten todettu, että nyt on toivoton tapaus ja sitten heivataan menee. Että sitten jotenkin niin kuin sen yhteiskunnan jotenkin kehityssuuntia ja semmoista niin kuin jotenkin mussa
optimismia herättäviä jotenkin asioita, niin kyllä mä ajattelen, että esimerkiksi työelämän monimuotoistuminen sillä tavalla, että sä pystyt tekemään vaikka 10 tuntia jotain hommia ja tavallaan sitä kautta olemaan, niin saamaan merkityksellisyyttä arkeen ja olemaan hyödyksi toisille ja saamaan rahaa, joka taas mahdollistaa muita. Et meidän on niin kuin väistämätöntä, mä ajattelen, ottaa myös näitä keinoja käyttöön, koska tämä nyt niin kuin entisen kaltainen meno alkaa niin kuin olla tiensä päässä. Et kyllä mä niin kuin sitä optimismia tästä kaikesta manauksesta niin huolimatta, niin kuin, että kyllä mulla sitä on, mutta että se vaatii niin kuin hartiavoimin työn tekemistä ja sitä työtä ei voi ulkoistaa niin kuin nuorille ja järjestöille ja aktivisteille, vaan sen pitäisi tavallaan nyt tulla, koska kaikilla meillä on sitä mielenterveyttä ja kaikki me voidaan joskus huonommin, niin meidän kaikkien pitäisi tavallaan niin kuin olla kokonaisina ihmisinä nyt toimijoina myös sitä työelämää kehittämässä ja kaikkea muuta tämmöistä, että sieltä mä jotenkin sitä optimismia kaivaisin, mutta että ehkä aika näyttää sitten, että miten katteeton tätä optimismia oli. Mutta. Me ollaan täällä vähän niin kuin semmoisella linjalla, että se tulevaisuus niin kuin tehdään ja sitten kaikki sellaiset puheenvuorot, missä niin kuin, tulevaisuus ajatellaan silleen, että tämä on vaan tämmöinen laskutoimitus, että mä vaan niin kuin päättelen tämän tästä datasta silleen, niin niissä tuppaa menemään helposti niin, että sitten niin kuin se johtaa semmoiseen fatalismiin helposti. Ja se jännä juttu siinä on se, että se ei ole oikeasti edes tieteellisesti akkuraat tai silleen niin kuin tarkkaa, että maailma oikeasti on niin monimutkainen, että se mikään semmoinen yksittäinen siilossa tehty data ei niin kuin oikeasti voi sitä tulevaisuutta niin kuin täysin. Ja sen takia niin kuin unelmoinnille on oikeasti, niin kuin, sillä on arvoa. Ja sillä, että me pystytään niin kuin myös käyttämään luovuutta ja mielikuvitusta. Ja siksi mä haluaisinkin tähän loppuun tällaisen pienen fantasiasektion. Että nyt kun tähän tulee semmoinen liruutusmusiikki sitten taustalle, voidaan kuvitella, että me ollaan siellä, on nyt se 2030, sanotaan vaikka näin. Ja tämä on tämmöinen maltillinen fantasia, tai jos semmoinen, mutta semmoinen kuitenkin niin kuin fantasia, sellainen, että miltä se tuntuu se elämä siinä maailmassa, jossa niin kuin on oikeasti niin kuin yhteiskuntaa ottanut nyt niin kuin koppiin, mutta sitten on ymmärretty myös, että yksittäisessä organisaatiossa kaikkialla pitää tehdä ihmiset siellä yksilöinä myös ja niin kuin perheiden kanssa toiminnassa ja niin kuin ihan niin kuin perusihmissuhteiden kaikkien tasolla, niin olisi tapahtunut joku tämmöinen mullistus, pieni niin kuin paradigma shifti, niin miltä se niin kuin näyttäisi ja tuntuisi elää semmoisessa maailmassa? Joo, mä ehkä jotenkin lähdin miettimään tätä silleen, että mä haluaisin, että jotenkin niin kuin yhteisöt vahvistuisi, että olisi muitakin yhteisöjä kuin vaikka työyhteisö ja sitten se ydinperhe, että sitä kautta jotenkin pystyttäisiin niin kuin lisäämään sellaista niin kuin hyvinvointia ja että sitten ehkä se, että se työn hallitsevuus niin kuin vähenisi meidän elämässä ja että se olisi niin kuin, sinänsä niin kuin meillä olisi enemmän aikaa niille ihmissuhteille ja kaikille muulle, mitä me halutaan tehdä kuin työ ja sitten, että se olisi niin kuin mun mielestä tosi hyväksi varmasti meidän kaikkien mielenterveydelle. Ainakin sellaista. Musta se on ollut ihan jotenkin mukavan suuntainen ajatus, mitä nyt näihin utopioihin ja tulevaisuuden kuviin liittyen on esitetty, että nyt kun joka tapauksessa elämänmenon täytyisi hidastua ihan jo niin kuin planetaaristen rajojen vuoksi, niin sitten että me voitaisiin ottaa siitä se vapautuva aika ja jotenkin se väljyys nyt semmoisille asioille, mistä me oikeasti tykätään ja semmoisille kohtaamisille ja ehkä palauttaa, mä ajattelen, että palauttaa semmoista vaikka lähidemokratiaa, jotain kaupungin osatason tai kylätason päätöksentekorakenteita, jotka taas mahdollistaisi nimenomaan niiden arkiympäristöjen muokkaamista sen näköisiksi, kun ne siellä vaikuttavat ihmiset toivoo ja haluaa. Ja nythän meillä on siis jo pitkään esimerkiksi peruskoulussa opetettu tunnetaitoja, ne on ollut osa niin kuin opetusohjelmaa ja sinne on niin kuin laadukkaita materiaaleita
materiaaleja olemassa ja meillä alkaa niin kuin vuosikymmenen loppupuolella tai silloin 2030 alkaa olla jo työelämässä ikäluokkia, jotka on tavallaan lapsesta asti systemaattisesti saanut niin kuin laadukkaita taitoja itsensä kohtaamiseen ja läheisten kohtaamiseen ja sieltä alkaa tulla kuitenkin sit sitä painetta, että ehkä se semmoinen toksinen maton alle lakaseminen ja jotenkin semmoinen niin kuin hampaat irvessä grindaaminen, niin ei enää ole se tapa jotenkin olla maailmassa tai me jotenkin huomataan, että me ollaan kaikki tämmöisiä enemmän tai vähemmän hukassa olevia apinoita, jotka posotetaan tämmöisellä helvetin isolla kivellä avaruuden läpi ja ollaan kaikki enemmän tai vähemmän jotenkin kuutamolla. Että sitten me jotenkin niin kuin löydettäisiin se yhteys myös niin kuin siihen jotenkin, sekä siihen lähiyhteisöön, mutta myös siihen tavallaan laajempaan mihin ikinä planetaariseen kokonaisuuteen, jonka ehdoilla me täällä kuitenkin eletään. Että kyllä mä ajattelen, että sitten niin kuin semmoinen merkityksellisyys ja se semmoinen yhteyden kokemus on sitten se, minkä mä toivoisin jotenkin sitä inhimillistä olemista värittävän. Ja sitten taas, kun sitä kohti saadaan jotenkin kurottauduttua, niin sitten se pistää perspektiiviin niitä semmoisia niin kuin epäolennaisempia materiaalisia ja kaikkia muita niin kuin hupatuksia, mitä meillä elämässä tuppaa sitten aika paljon olemaan. Mä en tiedä, mitä aistein havaittavaa tämä nyt oli tämä mun hahmotelma, mutta että jotain tuommoista mä nyt niin kuin aina sitten välillä erehdyn miettimään. Kiitoksia todella paljon. Musta tuntuu, että me voitaisiin alkaa räppää tämä sessari tähän. Tämä oli todella mielenkiintoista. Kiitoksia molemmille. Kiitos paljon. Kiitos kutsusta.